Mitä sä teet? Siis, oot säkin... Pää kiinni. Jos sä puhut tästä kellekään, sä kuolet. Niin, kuten sanoin, vahvan oikeustajun sain jo lapsena kotoa perinnöksi. Ja kiitos siitä kuuluu poliisi-isälleni, joka osoitti, että kasvatuksen tärkeys on tärkeää. Kasvatuksen merkitys on tärkeää. Anteeksi ajatuskatko. Esiintymisjännitystä. Kyllä tästä määrästä sulle muutama vuosi rapsahtaa. Sun ei olisi kannattaa säilyttää tätä himassa. Tää on törkeetä. Sä itse toit ton kaman tänne. Minäkö? Vasta mä näin, kun sä diilasit tätä tuolla kadulla. Kun mä en oo myynyt mitään ja mä oon Aiot sä tosissas lavastaa mut syylliseksi? Pistä sinne pikku kätöset sinne selän taakse, niin nämä huumeosaston kundit viesty asemalle. Sä et voi tehdä tätä. Niin, että... No, lyhyestä virsi kaunis. Eiköhän se tärkein tullut sanottua. Anteeksi, mä joudun poistumaan hetkeksi. Mihin sä meet? Miesten huoneeseen. Heikko vatsa. Saisko olla viiniä? Mä otan ainakin. Ja noin, mukavia lukuhetkiä. Kiitos. Hyvä, kun haettiin lisää kirjoja. Ja hei, kiitos sulle, kun tulit avuksi. No ei kuule kestä kiittää. Pääasia, että tää myynti näkyy tilipussissa. No näkyy. Mutta hei, mun pitää nyt lähteä, kun Joonatanin sairaalan vierailuaika päättyy ihan kohta. Pärjät sä? Joo, totta kai. Okei, no niin, heippa. Moi. Tämä raaka työmies tarjosi heille jotain, mitä hienostuneet herrat eivät pystyneet tarjoamaan. Mitä sä oikein selität? Mä pohdin tässä vaan totuuden ja mielikuvien välistä eroa. Ei taida renkipoika kotona täyttää oikein odotuksia. Mitä sä nyt oikein sekoilet? Vieraille tarjotaan kyllä kaikenlaisia seksiunelmia. Mutta kotona taitaa olla oma tontti täyttämättä. Kuulepas Tomppeli. Mun ja Sindin yksityiselämä. Se ei kuulu sulle pätkän vertaan. Mistä ihmeestä sä noita sun juttuja sä oikein keksit? No sitä kuuntelee ja kuulee kaikenlaista, kun pitää korvansa auki. Kuuntelit sä salaa Sindiä ja mua? No eihän sitä valitusta voinut olla kuulematta. Taitaa olla teillä pitempi aikainenkin ongelma. Ei, antakas olla. Ismolla taitaa nyt omat huolet painaa. Mitä sä oikein Ossille ilkut, kun itsekin oot kärsinyt impotenssista? Vai sellaista? Sehän nyt oli vaan osa sitä poliisioperaatiota. Siis pelkkää teeskentelyä. Joo, aivan sama. Hei kuule Ismo. Mun kanssa yhdenkään naisen ei tarvitse pelätä ainakaan mitään feikkausta. Vai mitä Liisa? Mitäs täällä kyttäät? Ai kyttää. Mä tulin kuuntelemaan sun mahtavaa puhetta. Yritäs uudelleen. Tulin todistaa oikeuslaitoksen tähtihetkeen. Miten mätä kyttä palkitaan ylennyksellä. Nyt sä pidät turpaskin. Tai mitä? Sä lähetät sun kaveristaan hakkaa mut vai? Varmaan noitakin kiinnostais tietää, minkälainen poliisi sä oot. Ei sulla ole mitään todisteita. Purista vähän lujempaa, niin saadaan niitä. Annetaan olla. Annetaan olla. Sä järkkäsit mut häkkiin ilman syytä. Ja mä voin tehdä sen saman uudestaan, jos et sä jätä mua nyt rauhaan.
Joten eiköhän me anneta nyt niiden menneiden olla. No mitä lääkäri sanoo? Joko sä pääset kohta kotiin? Pitäis päästä parin päivän päästä. Alkaakin tämä makoileminen pikkuhiljaa riittää. Mut sun pitää kotonakin sitten muistaa levätä. Joo, saadaanpa aikaa selvittää asiat rauhassa. Hei Jiri, sanoisitko Lasselle, että Joonatanin pitää ottaa kotona ihan rauhallisesti? Sä varmaan kuulit. En mä en kuulu mitään. Pitäis tätä mykkäkoulua. Ei, mutta toi sanoi mulle autossa, että se ei ole kuunnella mua enää. Se vähän tässä kyrsii, että vaimo järjestää miehelleen potkut tärkeästä työprojektista. Joo. Sanoisitko sille, että me ei vaivata Joonatania meidän ongelmilla? Aivan. Tämä kaveri nimittäin järjestää niitä meille ihan omin päin. Jos sä oot vielä vihane sit kivääristä, niin mä tiedän, että se oli tyhmää viedä se. Toi selitys ei riitä poliisille. Kyllä mä nyt kannan vastuun, älä siitä huoli. Se oli mun kivääri, jonka se veit. Ja nyt virkavaltaa kiinnostaa, että miten se vietiin multa. Ja miten sillä ammuttiin jotain ihmistä. Missä sä oot ollut? Sä lähit bileistä aikoja sitten. Vähän käveli ja kelaili. Villeä vai? Hei, parempi vaan unohtaa koko jätkä saman tien. Ihan sama. Näit sä muuten Lari enää loppuillasta? En. Vaikka mä yritin kyllä soittaa sille, mutta ei se vastannut. Voinko mä kysyä jotain henkilökohtaista? Niin kuin mitä? Ettekö te tosiaan ole koskaan ollut sillain? No ei. Oot sä koskaan miettinyt miksi? Ei vaan ollut sen aika. Eikä Lari ole painostanut mua samalla tavalla kuin Janne. Miksi sä kysyit? Muuten vaan. Kun ei uskoisi, että Lari on mikään herrasmies. Sä et vaan tunne sitä. No itse asiassa äsken kävi yksi. Joko te tulitte? Me just puhuttiin teistä. Oliko hauska ilta? No ihan kiva. Oliko sulla jotain? Ei ollut. Öytä. Hyvää yötä. Laske vaan. Joo, se näyttää parantuneen tosi hyvin. Mun puolesta sut voidaan kotiuttaa huomenna heti aamukierron jälkeen. Okei, mahtavaa. Onko sulla jotain huolia tai jotain epäilyksiä sen kotihoidon suhteen? Ei. Mulla taitaa tulla aika pitkä linnareissu eteen, kun mä pääsen pois täältä. No mistä sä niin päättelet? Aseen varastaminen, ryöstön sekaantuminen, nää ei ollut ihan niitä juttuja, mistä mulle puhuttiin vierotuksessa. No mut sähän otit aseen itsepuolustustarkoituksessa ja päädyit lopulta itse uhriksi. No, mutta ei poliisi ehkä näe sitä niin. Mä oon muutenkin pimittänyt niitä Mikaelin liittyvää tietoa. Täytyyhän niidenkin nähdä kokonaisuus ja ottaa huomioon lieventävät seikat. Oot varma? Mä oon itekin ollut mukana aikamoisissa sotkuissa. Ehkä mun sit on vielä jotain toivoa. No mitä nyt? Eikö kirjat mennyt kaupaksi? Meni. Ja meinas mennä samalla maine. Mistä lähtien sä olet alkanut raportoimaan muille meidän seksielämästä? En mä oo mitään raportoinut. Paitsi nyt Liisalle vähän avauduin. Bingo. Ja Ismo kuuli samalla. Voi ei, anteeksi. Minkä takia sä ylipäätään puhut sellaisista asioista ihmisille, jotka on meidän kahdenvälisiä? Jotka oli jo sovittu. Sovittu. Viimeksi tänään me yritin järjestää meille kahdenkeskistä aikaa. Kun herralle tuli yhtäkkiä kiire yllätyskeikalle. Keikat pitää ottaa vastaan, onko niitä tarjotaan. Olis sunkin ymmärtävä, että meillä nyt on rahasta aika tiukkaa tällä hetkellä. Pitäisikö mun niinku hyppiä ilosta, kun mun miehen avulla kaupataan jotain seksiromaaneja vanhoille akoille? Antaa vanhoja akkoja unelmoida. Sähän sä mut saat. Joo, saat tosiaan. Okei. Jos on siitä kiinni, niin hoidetaan se homma saman tien. No älä unta nää.